Okei, ensimmäinen erä 0-0. Syötönvaihto 1-0. Syötönvaihto tasan 1. Vasemmalta 2-1. Oikealta 3-1. Syötönvaihto 2-3. Vasemmalta tasan 3. Oikealta 4-3. Vasemmalta 5-3. Syötönvaihto 4-5. Syötönvaihto 6-4. Vasemmalta 7-4. Syötönvaihto 5-7. Oli oikein. Vasemmalta 6-7. Syötönvaihto 8-6. Vasemmalta 9-6. Oikealta 10-6 eräpallo. Syötönvaihto 7-10 eräpallo. Erääjäinen 11-7.
Palataan toinen erä. Äijänen johtaa erissä 1-0 ja syöttää 0-0. Syötön vaihto 1-0. Syötön vaihto tasan 1. Vasemmalta 2-1. Oikealta 3-1. Vasemmalta 4-1. Oikealta 5-1. Vasemmalta 6-1. Seitsemän yksi. Vasemmalta 8-1. Oikealta 9-1. Syötön vaihto 2-9. Vasemmalta 3-9. Syötön vaihto 10-3 eräpallo. Syötön vaihto 40 eräpallo. Vasemmalta 50 eräpallo. Erääjänen 11-5.
Pelataan ottelu kolmas erä. Äijänen johtaa erissä 2-0 ja syöttää 0-0. Vasemmalta 1-0. Syötön vaihto, tasan 1. Syötön vaihto, 2-1. Syötön vaihto, tasan 2. Vasemmalta 3-2. Syötön vaihto, tasan 3. Vasemmalta 4-3. Oikealta 5-3. Syötön vaihto 4-5. Syötön vaihto 6-4. Vasemmalta 7-4. Syötön vaihto 5-7. Syötön vaihto 8-5. Vasemmalta 9-5. Oikealta 10-5, ottelupallo. Syötön vaihto, 6-10, ottelupallo. Erä 11-6 ja ottelu 3-0 Äijänen.